Hyvää huomenta, Saukkosen Katja ja Etelä-Savon muutosagentti. Me ollaan täällä yhdessä tänään kehittämässä yhdessä perheiden parhaaksi. Pari näkökulmaa. Ensimmäinen yhdessä perheiden kanssa. Ja muutamia ajatuksia teille yhdeltä lastensuojelun perhetyön äidiltä, joka kokee, että he ovat perheenä saanut apua ja heidän tarpeita on kuultu. Hän ajattelee näin. Perhettä pitää kuunnella, mitä ne oikeasti haluaa ja tarvitsee, eikä tarjota apuja ihan auttamisen riemusta. Tilanteet saattaa muuttua yllättävänkin nopeaan, joten olisi hyvä olla monia vaihtoehtoja valmiiksi. Perheellä täytyy olla tilaa sopeutua ja löytää mahdollisesti omatkin keinonsa, ettei auttaminen kuormita perhettä enemmän kuin siitä on hyötyä. Koneisto on hiukan jäykkä ja lomat sotkee kuvioita pahasti. Meidän on tosi tärkeää kuunnella. Perheillä on paljon ajatuksia, miten meidän kannattaa tehdä. Tämä perheiden näkökulmien kuuleminen on meidän seuraava homma tässä meidän perhetyön kehittämisessä. Se monitoimijaisuus, yhdessä perhetyötä. Varmaan jokaisessa maakunnassa on neuvolan perhetyötä, sosiaalihuoltolain mukaista perhetyötä, lastensuojelun perhetyötä, perhekuntoutusta. Perhe ei välttämättä erota sitä, että mistä on kysymys. Se, mikä on tärkeää, niin se, että me tehdään yhdessä. Ja ehkä tämä päivä on siitä tärkeää, että ehkä me lähdettäisikin kehittämään perhetyötä sisällöistä. Niistä asioista, millä me perheelle vastataan, se neuvola tai lastensuojelu ei paikkana ehkä tuokaan siihen hirveästi uutta. Mutta monitoimijaisuuteen tuo haastetta. Et meillä on ainakin joissain kunnissa neuvolan perhetyö aika paljon terveydenhuollon alla, jossain sosiaalihuollon alla. Mitä se on, miten se eroaa lastensuojelun perhetyöstä, niin kun meillä oli yhteinen tapaaminen julkisen puolen maakunnan perhetyöntekijöiden kanssa, niin ei me löydetty siellä ihan selkeitä eroja, ei selkeitä sisältöjä, ja me kaivattiin yhteistä määrittelyä. Sen lisäksi, että on julkinen, niin meillä on tosi iso järjestö ja yksityisten sektori, joka toimii tässä perhetyön, perhekuntoutuksen rintamalla. Me ollaan myös heidän kanssa käyty keskusteluja. On koottu heidät yhteen, että mitä ajatuksia. Ja nyt me kootaan sitten perheiden ajatuksia ja näkökulmia. Ja tämä on se kolmio, millä me halutaan kehittää riippumatta siitä, mitä teemaa me kehitetään. Siitä, että missä vaiheessa ollaan menossa, niin alkuvaiheessa, kuten huomaatte. Mutta juuri sen takia niin meille tämä päivä on tosi tärkeä. Joo, Siun sotessa perhetyö ja perhekuntoutus on nostettu hyvin vahvasti esille jo viime kevään aikana. Meillä oli tämän suhteen työryhmiä, joissa tätä asiaa pohdittiin. Ja ihan samaa mieltä oli kuin Katja tuossa edellisessä puheenvuorossa, että perheen osallistuminen, osallisuus on äärimmäisen tärkeä, mutta yhtä tärkeä on myös sitten nämä muut toimijat. Eli ei pelkästään se, että tehdään Siun soten sisällä, vaan myös järjestötoimijat ja yksityiset sektoritkin, niin heitä on hyvä kuulla tässä yhteisessä kehittämisessä myös. Ja tällä hetkellä myös meillä on silleen, että ei ihan olla vauhtiin päästy, mutta nyt lähdetään kovemmin liikkeelle. Ollaan pohdittu alueellisia pilotteja ja näitä tullaan sitten pohtimaan tulevaisuudessa niin kuin tarkemmin ihan henkilöstön itsensä kanssa, että alustavia suunnitelmia sitten yhdessä tehdään heidän kanssa ja mitkä alueet on sitten niitä pilotoitavia alueita esimerkiksi Siun soten alueella. Ja varmasti niin kuin ensi vuoden alussa, niin työ on meillä jo aika paljon vahvemmin käynnissä. No niin, huomenta. Nyyssösen Laura esittäytyy Pohjois-Savosta. Lastensuojelun kehittämisasiantuntijan tehtävässä olen nyt määräaikaisesti tuonne 2018 loppuun.
Ja voisin pikkusen, nyt kun on tämmöinen ensimmäinen kerta minulla, että minä saan suuren yleisön, niin nyt haluan sitten käyttääkin tämän puheenvuoron hyvin hyödyksi. Eli voisin vähän kertoa, että Pohjois-Savossahan tätä LAPE-muutosta on valmisteltu POSOTE-työryhmissä jo parin vuoden ajan. Ja sitten kun me saatiin tänne Pohjois-Savon tätä hankerahaa, niin meidän nyt tämä tiimi on niinku, oikeastaan viime viikolla tuli täyteen. Eli meitä on 5 työntekijää nyt siellä työskentelemässä. Ja minä vastaan nimenomaan tästä lastensuojelun perhetyö- ja perhekuntoutuksen kokonaisuudesta Pohjois-Savon alueella. Ja poimin vähän tuosta, kun saimme tutustuttavaksi sen työkirjan, mitä siellä LAPE-työryhmässä on tehty jo viime vuoden ajan. Siellä on niinku keskitytty siihen, että miten lastensuojelun perhetyötä, perhekuntoutusta voitaisiin kehittää niin, että se olisi niinku enemmän perheitä osallistavaa, lapsen suojeluun keskittyvää ja myös semmoista kuntoutuksellista. Niin toivottavasti olette siihen tutustunut, koska se ohjaa myös minun työtä. Myös sitten se hankesuunnitelma, mitä me on niinku täällä Pohjois-Savossa tehty, on se minun toinen työkirja. Mutta erityisesti minä tiedän, että Pohjois-Savossa on äärettömän hyviä, osaavia ammattilaisia, joita toivon, että tulen tässä vajaan puolentoista vuoden aikana kohtaamaan, koska meillä tavoitteena olisi Pohjois-Savossa luoda tai arvioida niin kuin perhetyötä kokonaisuutena, unohtamatta totta kai tärkeää sosiaalihuoltolain mukaista perhetyötä. Saataisiko me jotenkin, kun tulevassa maakunnassa tullaan toimimaan sitten yhdessä, niin jotenkin luotua semmoisia yhteisiä toimintalinjoja Pohjois-Savoon. Ja sitten unohtamatta tietenkään, niin kuin edellisessä puheenvuorossakin tuli, niin järjestöjä ja kolmatta sektoria tässä toiminnassa. Ja oikeastaan siinä oli minun terveiset ja ajatukset, mutta mukavaa ja innokasta koulutuspäivää. Huomenta kaikille. Mä oon Korpisen Anna-Kaisa, LAPE-muutosagentti tuolta Kainuusta. Ja lyhyt ja ytimekäs piti olla tämä aamun esittely. Me ollaan tosiaan meidän LAPE-muutosohjelman hankkeena on Mukava Kainuu, eli muutosta, kasvua, vahvistusta perhekeskuksiin. Ja me on valittu se perhekeskustoiminnan parantaminen yhdeksi tai meidän kehittämiskokonaisuudeksi. Ja meidän mielestä kaikki nämä kehittämiskokonaisuudet, mitkä LAPEssa on, liittyy hyvinkin pitkälle tähän perhekeskustoiminnan parantamiseen. Siihen liittyy myös toki tämä perhetyö ja siihen perhetyöhön liittyvät asiat ja erityispalvelut. Ja meillä on lähdettiin mukaan tähän valtakunnalliseen osaamisverkostoon. Ja nyt ollaan lähdettiin vähän sillä ajatuksella, että vaikka tämä ei ole meidän hankkeen niin kuin tämmöinen varsinainen osio, mutta tämä on niin tärkeä asia, että me halutaan olla mukana kehittämässä tätä monitoimiaista ja moniammatillista perhetyötä asiakkaan näköiseksi, asiakkaasta lähtöisin olevaksi ja oikea-aikaiseksi ja oikeanlaiseksi. Meillä on Kaste-hankkeen aikana Kainuussa luotu masentuneen äidin ja päihdeäidin hoitopolut yhdessä iso työntekijöiden kanssa ja esimiesryhmissä. Ja mikä tärkeintä tässä on, että nämä asiat saadaan tavallaan rullaamaan ja kehitys kehittyy, niin on se, että esimiehet sitoutuu näihin muutoksiin. Ja työntekijä tietää hyvin pitkälle, miten se arki siellä sujuu, mutta siihen täytyy olla sitä yhteistä vuoropuhelua. Ja toki, niin kuin tässä on tullutkin esille, niin nämä meidän yhteistyökumpparit, järjestöt ja muut on toki iso voimavara meille. Ja jos me mietitäisiin, että se asiakas olisi siinä keskiössä, ja kuunneltaisiin sitä, mitä Katja sanoi, että kysytään perheiltä, mitä he tarvitsevat. Kysytään lapsilta ja mietitään sitä lapsen etua ensisijaisesti. Niin me ollaan pitkällä tämän LAPEn ideologiassa ja kehittämistyössä. Meillä on myös nyt alkamassa tähän perhetyön kehittämiseen jo nyt tämmöinen pilotti, josta Tiina Mattila, meidän perhetyöntekijä, kertoo sitten tarkemmin, että minkälaista ollaan tekemässä. Myös tämmöistä varhaista tukea
aloitellaan tämmöisessä vauvalähettilään, työnimellä vauvalähettilään muodossa. Eli jo silloin ihan 2 kuukauden ikäisenä tarjotaan sitä tukea sinne kotiin. Siellä mennään käymään kotona ihan pyytämättä ja katsotaan, miten siellä voidaan. Ja se antaa mahdollisuuden sitten tavallaan etsiä niitä oikeanlaisia apukeinoja sinne, jos siellä sitä apua tarvitaan. Eli tämä lähtee tässä meidän Mukava Kainuussa pilottiin myöskin. Paljon on tehtävää meillä. Toivon tästä päivästä kaikille yhteisesti paljon eväitä kotiin vietäväksi ja paljon hyvää keskustelua ja ajatusten vaihtoa. Mukavaa koulutuspäivää kaikille. Kiitos. Tosiaan ohjeena oli, että lyhyet napakat esittelyt, niin te olette kauhean tottelevaisia. Ihanaa. Seuraavana tulee Päivi Petrelius THL:stä kertomaan vähän tarkemmin sitten tästä perhetyön ja perhekuntoutuksen mallinnuksesta, jonka äärellä tässä tänään töitä tehdään. Mutta ennen kuin päästetään Päivi lauteille, niin kuin tähän tuli nyt tämmöinen pikkurako, niin vielä vähän tarkentavia kysymyksiä siihen, että keitä meitä täällä onkaan. Siis ensinnäkin linjojen päähän tiedoksi, että noin 120 oli tänne paikan päälle ilmoittautunut ja kuvittelisin, että melkein kaikki tänne varmaan on sitten päässeetkin tulemaan, että meillä on täällä ihan hyvä porukka. Ketkä täältä on semmoisia kuntatoimijoita, ketkä työskentelee kunnissa tai maakunnissa tällä hetkellä? Joo, aika iso osa. Onko sitten yksityiseltä puolelta tai järjestöistä minkä verran porukkaa paikalla? Oikein mukavasti myöskin on teitä. Oppilaitoksista oli myös ilmoittautuneita joitakin siellä, mainiota. Ja sitten kokemusasiantuntijoitakin meillä piti olla mukana paikalla. Kyllä, sieltä käsi nousee. Hienoa. Tästä yhteiskehittämisestä ehkä nyt sen verran vielä kerkeen sanoa, että tätä on tosiaan osaamiskeskukset, sosiaalialan osaamiskeskukset ja THL yhteistyössä suunnitelleet tuolta viime vuoden keväästä lähtien oikeastaan yhtenä semmoisena mallina ja rakenteena, että miten me pystyttäisiin luomaan valtakunnallisesti semmoiset yhteiset tavat ja näyttöön ja tutkimukseen perustuvat tavat tehdä sitä työtä lastensuojelussa perheiden parhaaksi sillä tavalla, että siitä hyötyy kaikki oikea-aikaisesti. Ja tällä tavalla halutaan saada semmoista niin kuin koordinoidumpaa työtä myöskin aikaiseksi, että kokeillaan tässä LAPE-hankkeen aikana nyt tämmöistä rakennetta, kootaan yhteen maakuntia ja oppilaitoksia ja muita alueverkostoja ja luodaan niitä kohtaamisen paikkoja ja tiedon jakamisen paikkoja. Ja sitten tämähän ei jää tähän päivään, vaan jokaisessa maakunnassa LAPE-hankkeissa ja siellä ihan perustyössä tehdään sitten sitä kehittämistä, että miten me ruvetaan tekemään toisin töitä lasten ja perheiden kanssa, mitä hyötyä, minkälaisia asioita poimitaan nyt tästä mallinnuksesta, mitä halutaan lähteä kokeilemaan ja katsotaan mikä toimii ja kerätään siitä palautetta, mikä ei toimi, minkälaisia asioita pitäisi vielä kehittää kenties eteenpäin ja se tieto jalostuu tässä matkan varrella koko ajan ja sitten kokoonnutaan yhteen. Puhun niistä aikatauluista sitten vähän tuolla päivän lopummassa osiossa, että millä tavalla on ajateltu sitten, että jatketaan tämmöisiä myöskin niin kuin isomman porukan yhteisiä yhteiskehittämispäiviä ja sitten maakunnissa on omat tulossa myöskin, että katsotaan, että mitä siellä paikallisesti tehdään ja miten saadaan yhdessä asioita eteenpäin. Mutta nyt minä rupean Päivin dioja tuosta kaivelemaan esille, niin voit lähestyä tätä mikrofonia. Onko mä muistanut kertoa, kuka mä oon? Päivi Malinen on minä ja Itä-Suomen sosiaalialan osaamiskeskuksesta. Tervetuloa.